Marko pää kylmä. Poikki. Mitä suunta? Härnää. Iholle Lanttio. Lanttio lähellä. Ja käännä. Vähän polvea siihen. Joo, paino ne kyynelpäät sisälle. Käännä kaveri sinne nurkkaan. Sitten polvia siitä. Mennä sinne reisille. Noin, mennään. Lantiota. Ja mausti, Marko. Lähde kääntää. Ei käännä. Ei Marko, älä turhaa purista. Vaan polvia sinne sisäreisille. Liisa. Kierrä. Mato. Voit lähteä itekin hakemaan. Alta. Ensin kädet alle. Nyt lähelle, Lanttio lähelle. Siman kädet alle. Ja käännä taas sinne nurkkaan. Käännä. Hyvä hoito. Käännä. Vähän polvia taas. Andersson tilan nostaja lähde kääntää. Ja omat kädet sinne alle. Nää köysistä kiinni. Ei näin. Koko ajan noin. Hyvä. Nyt Marko heti töitä kontrolli. Ota kainalo. Vasemmalla kädellä se kainalo. Marko, töitä. Kato ettei palauta aina. Jää sinne pötköttämään. Kontrolloit pää, jos et saa kainaloa. Pää, jos et saa kainaloa. Polvea sinne väliin. Tän on Lanttio, täällä on palauttaa. Jalan yli. Polvi väliin. Lähtee hakemaan sieltä askelta. Tuomo. Kiinni ja kippaa sinne. Kippaa sinne. Kippaa. Varo triangelia. Eli aktiivi kuka teillä on putsaajana? Äjää. Lanttio. Sisätausta sinne jalkaan. Hyvä. Aivan. Tiukkaa. Tiukkaa. Ketä pääsee kuristuttaa sellaisesti? Tiukkaa. Hyvä. Eli voittaa sinisen kulun Marko.